Hyvää päivää kaikille. Olen Alhaisen Mikko Suomen Riistakeskuksesta ja Sotka-kosteikot-hankkeen projektipäällikkö. Kerron tällä webinaarivideolla tiiviisti meidän 25-28 vuosien hankesuunnitelmista ja tavoitteista. Ja eiköhän me näidenkin kosteikkokohteiden kautta, mitä tulevaisuudessa saadaan suunniteltua ja yhdessä teidän maanomistajien kanssa toteutettua, niin voidaan osaltamme kampittaa luontokatoa ja saada näitä elinympäristöjä ennalleen ja sitä kautta sorsakantoja kasvuun. Meidän päätavoittehan on tukea vesilintukantojen elpymistä ja siinä erityisesti poikueelinympäristöjä kunnostamalla ja siinä ohella saadaan turvattua luonnon monimuotoisuutta. Käytännön tasolla meidän tavoitteena on suunnitella vähintään 80 laadukasta kosteikkoa poikueelinympäristöiksi ja sitten auttaa teitä maanomistajia ja paikallisia yhteisöjä hakemaan rahoitusta näiden kohteiden toteuttamiseen. Kerrotaan tähän alkuun hyvän kosteikon ominaisuuksia. Vanha hyvä 50-50-50 muistisääntö on edelleen voimassa, eli silloin poikueaikaan olisi hyvä, että puolet kosteikosta on avovettä ja toinen puoli matalaa mosaiikkimaista kasvillisuutta ja keskisyvyys 50 senttiä tai matalampaa, jotta se tavin poikane ja kahlaajakin löytää sieltä heinikon seasta sapuskaa. Kosteikoissa hyviä rakennepiirteitä on se, että niistä löytyy alavat ja loivapiirteiset rannat, missä on helppo liikkua. Löytyy niemiä, saaria, vedenalaisia harjanteita, monenlaista muotoa ja runsaasti rikkonaista rantaviivaa, missä se vesilintupoikasten ravinto isolta osin piileskelee. Ja vaihteleva syvyys on osaltaan tärkeää, jotta sieltä löytyy monipuoliselle lajistolle niitä elinympäristölokeroita. Vesilinnut lajiryhmänä pääsääntöisesti pitävät avoimuudesta. Ne tykkäävät siitä, että näkevät pedot tulematta itse nähdyksi, eli semmoinen matala pensas kasvillisuus ja heinikko on hyvästä, pitkä puusto pääsääntöisesti pahasta. Sinisorsat, avitelekkä, haapanakin, meidän perussorsat, viihtyy tuolla ihan metsäplutaikoilla ja keskellä korpia, mutta kun mennään vaateliaampaan lajistoon, niin se kosteikon koon ja avoimuuden vaatimus kasvaa aika nopeasti. Hyvässä kosteikossa on myös vedenpinnan vaihtelua ja luontainen tulvadynamiikka. Ennen aikaan ja miksei nykyäänkin tulvaniityt ja kausikosteikot on ollut erinomaisia ja parhaita poikueympäristöjä meidän puolisukeltajasorsille ja myös samalla meidän haukikantojen elinvoimien ylläpitäjinä. Ja nyt tulvadynamiikan muuttumisen muuta, kun kevättulvat tulee aikaisemmin ja voimakkaammin, niin tulvaniityillä ei viivy vesi. Ja sitten maankäytön muutoksen seurauksena, kun niitä rantaliittyjä enää laidunneta ja järviä niitetä, niin se elinympäristö ei enää ole siellä, joka ennen ylläpiti monipuolisia vesilintukantoja. Mutta onneksi rakennetulla kosteikoilla ne tulvaniityt voidaan paikkapaikoin palauttaa maisemaan. Ja kolmas tärkeä pointti tällä dialla on kalattomuus tai tasapainoinen kalasto. Varsinkin runsas särkikalakanta kilpailee vesilintujen kanssa ravinnosta ja samentaa vettä, jolloin siellä ei ole uposkasvillisuutta eikä sen ylläpitämää runsasta vesiötökkäkantaa. Meidän vesilintupoikuethan on kaikki ja poikaset ötökän syöjiä, ne tarvitsevat sitä valkuaisravintoa ja siitä matalasta, lämpöisestä, elämää kuhisevasta, voisi sanoa kosteikon lihasopasta. Siitä on pula tuolla maisemassa, eli vettähän Suomessa on, mutta ne matalat, rehevät, runsaasti ravintoa tarjoavat plutaikot, niistä meillä on huutava pula vesilintukantojen näkökulmasta. Sotka-kosteikot-hankkeessa meillä on tavoite sekä elinympäristöjen suhteen vaativissa sorsalinnuissa, eli pyritään painottamaan kohdevalinnassa ja suunnittelussa isoja ja vaikuttavia kosteikkokohteita, mutta samalla pyritään olemaan myös kustannustehokkaita, eli tuottamaan mahdollisimman paljon sorsanpoikasia käytettyä euroa kohti. Eli näillä tavallaan kahdella kärjellä sitten meillä valikoituu kohteet suunnitteluun ja kustannustehokkuus ja sitä kautta patoamalla toteuttaminen painottuu varsin vahvasti meidän suunnitteluvalinnoissa. Ja toki voidaan tehdä suht pieniäkin hehtaarin tuntumassa olevia kohteita, riippuen siitä, mikä niiden kokonaisvaikuttavuus ja suhde on meidän kokonaiskohdeesitysmassaan. Kohdevalinnan lähtökohtia sitten, kun toivottavasti saamme teiltä paljon kohdeesityksiä hankkeeseen pohdittavaksi. Lähtökohta on se, että kaikki alueen omistajat suhtautuu myönteisesti kosteikon kunnostamiseen ja perustamiseen, mikä luo edellytykset sille, että me voidaan joskus se toteuttaa. Oleellista on, että paikalliset sitoutuvat kosteikon hoitoon, pienpetojen pyyntiin ja kestäväksi mitoitettuun metsästykseen, jotta se kosteikko pysyy siellä hyvässä kunnossa. Ja me pyritään löytämään niitä kustannustehokkaasti toteutettavia laadukkaita kohteita. Ne voi olla yksi iso kohde tai useammasta pienemmästä kohteesta koostuva esimerkiksi valuma-aluetasoinen verkosto. Ja tärkeää on sekin, että olisi nähtävillä joku rahoitusmahdollisuus sen kohteen toteuttamiseen, että ihan se auttaa, että meillä on suunnitelma tehtynä, jos sitä saada toteutettua.
Eli vain toteutetut kohteet auttavat vesilintuja ja lähdetään tarkastelemaan siinä, että rahoitusta olisi saatavilla vaikka ei-tuotannollisista investoinneista tai jostain säätiöltä. Keskeiset sopimusehdot, käyn ne tässä nopeasti läpi, jotta ei jää kenellekään epäselväksi. Sotkakosteikkojen sijainti julkista tietoa ja ne on Riistahallinnon koulutusneuvonta- ja viestintäkäytössopimusajan, joka on 5 vuotta. Kosteikon rannalle tarjotaan infotaulu kertomaan kosteikoista. Kohteelle pitäisi perustaa Luonnonvarakeskuksen ohjeiden mukainen vesilintulaskentapiste tai pisteet, josta sitten pari- ja poikuulaskennat suoritetaan vuosittain, jotta saadaan tietoa siitä, miten se kosteikko vaikutti vesilinnustoon. Ja sitten jos siellä haluaa metsästää, se on ihan maanomistajien päätettävissä, niin jos metsästetään, niin vuotuinen verotus on enintään 50% siitä, mitä poikueen laskennassa on laskettu poikasia. Tämän pointin tarkoitus on turvata se, että näistä elinympäristökosteikoista on oikeasti hyötyä vesilintupopulaatiolle ja ne tuottaa lisää lintuja tuonne meidän muuttoreittipopulaatioon. Sehän ei nyt homma toimi sillä, että olisi tavipoikoja ja ammutaan ruokinnalta 50 sorsaa, niin se on pikkusen negatiivinen se lopputulema vesilintukannoille. Näillä kohteilla edetään positiivisen kautta. Sotkakosteikkojen on tarkoitus tarjota vesilinnustolle luontaista ravintoa ja sitä kautta toimia elinympäristönä. Me suositellaan, että vesilintuja ei ruokittaisi näillä kohteilla, ja jos teillä paikallisesti on erityisen hyvä syy ja tarve ruokkia, niin se on sallittu 28. alkaen ja enintään 5 kiloa vuorokaudessa. Pidetään se maltillisena pienimuotoisena houkutteluruokintana. Mahdollisimman tehokas pienpetopyynti turvaa sitä poikastuottoa, jotta vesilintukannolla menisi paremmin. Ja koska nämä sotkakosteikot on tarkoitettu luonnonlinnuille, niin vesilintujen tarhauskosteikolla ja tarhattujen vesilintujen istutus on kielletty. Piste. Meidän toimintamalli on sellainen, että kaikki lähtee maanomistajista ja teistä paikallisista yhteisöistä, eli maanomistajien myönteinen suhtautuminen on lähtökohta. Sitten teette meille kohdeesityksen, sen voi tehdä maanomistaja tai maanomistajien edustaja, esimerkiksi metsästysseura, vesiensuojeluyhdistys tai joku vaan innokas henkilö, joka haluaa kosteikon. Kohdeesitykset ei sido vielä ketään mihinkään, se on vaan teidän paikallisten indikaatio siitä, että meillä olisi täällä mahdollisesti hyvä kohde suunniteltavaksi. Me käydään sotkatiimissä kohteet läpi ja priorisoidaan, pisteytetään kohteet ja sopiva määrä parhaita valikoidaan maastokäynneille sen mukaan, mihinkä meillä resurssit riittää. Maastokäyntien perusteella edelleen priorisoidaan ja arvioidaan, miltä ne kohteet näyttää maastokäyntien perusteella ja sitten niistä hankkeeseen soveltuvat valitaan suunnitteluvaiheeseen. Kun suunnitelma on valmis, kaikille hyväksyttävissä ja ELY-keskuksen lausunnon käynyt, niin tehdään kosteikkosopimus, jossa sitoudutte hankkeen pelisääntöihin. Sen jälkeen haetaan rahoitusta. Aika näyttää, mitä kaikkea on silloin tarjolla. Ja kun rahoitus on saatu, niin ei muuta kuin konetyön kilpailutukset ja materiaalihankkeen, että pistetään homma pyörimään ja kosteikko maisemaan. Oleellista on se, että nämä on teidän maanomistajien ja paikallisten yhteisöjen omia kohteita. Nämä ei ole Riistakeskuksen eikä sotkakosteikkojen kohteita. Me vain autamme teitä toteuttamaan teidän omia kosteikkounelmia. Tätä kautta kohteiden omistajuus on teillä. Ja sen vuoksi mä toivon myös, että näistä pidetään hyvää huolta ja mä uskon, että ylläpito on kunnossa sen kautta, koska teillä on iloa ja hyötyä näistä kosteikoista sen lisäksi, että ne tarjoaa hienon elinympäristön monipuoliselle lajistolle ja vesien suojeluhyötyä, virtamahallintahyötyä ja niin edelleen. Käydään läpi muutama esimerkki, mitä vuosien saatossa meidän tiimillä on saatu aikaiseksi. Tässä on Vitmossenin kosteikko tuolta Vöyriltä Pohjanmaalta. Vanha turvemaapelto, joka oli varsin märkä ja vettynyt ja sitä kautta vaikeasti viljeltävä ja maanomistaja halusi siihen monimuotoisen lintukosteikon. Tehtiin suunnitelma, pyöräytettiin ELY-keskuksessa lausunnolla ja täällä kokeiltiin, että kuinka tuolla puskukoneella saadaan kosteikkoa tehtyä ja jo vain onnistuu tuollaisella tasaisella pellolla valtavan hienosti ja kustannustehokkaasti patopenkereiden massojen siirto puskukoneella. Ja jo seuraavana vuonna jo vain oli muuttavaa levähtäjää, monipuolista kahlaajalajistoa, löytyi vaateliastakin lajistoa, kuten heinätavia ja niin edelleen. Ja poikastuottokin on Vitmossenilla ollut ihan oikeinkin hyvä. Ihan toisen tyyppinen esimerkki, tässäkin taustalla vanha pelto, on Viinikan tulvaniittykosteikko tuolla Urjalassa. Se oli päässyt vuosikymmenien saatossa vahvasti metsittymään ja maanomistaja halusi siitä kehittää monimuotoisen kohteen ja myös lihakarjan laidun aluetta tilan Simmental-karjalle. Ei muuta kuin suunnittelemaan. Suunniteltiin tämmöinen tulvaniittykohde, missä on vahva patopenger, jolla voidaan kevät-kesällä tulvittaa tuo vanha peltopohja. Edellinen kuva oli kesältä 2022 ja reilua vuotta myöhemmin kohde näytti tältä. Puusto on poistettu ja kohde on
veden vallassa. Ja siellä oli jo ensimmäisenä kesänä ensimmäinen haapanapoikue ja ihan mahdotonta vien ja sinisorsienkin kuhina. Meidän hankkeessa semmoinen patojen perusratkaisu on traktorilla ajettava harjaltaan 3-4 metriä leveä loivaluiskainen penger, jonka poikkileikkaus tuolta pohjalta on semmoinen 8-9 metriä. Massa on semmoinen 5-6 kuutiota patometrille. Vedenpinnan säätely hoidetaan pääsääntöisesti tuommoisella puolimunkilla mavosettiparolla, missä säätölankuilla määritellään vedenpinnan korkeustaso ja paron alta menee sopivan kokoinen putki, varsin usein 400 putki ja 12 metrin rumpulinja, joka joskus tuoda vähän viistoon paron läpi siten, että saadaan tukeva ja kestävä rakenne. Ja säätökaivon rinnalle lähes aina rakennetaan kivetty tulvauoma, josta vesi pääsee virtaamaan silloin, kun vettä liikkuu paljon ja monesti ihan silloin, kun vesi on kosteikon tavoitepinnassa. Ja kivetyistä tulvauomista kokemuksen syvällä rinta-äänellä ei kannata sinä leveydessä paljon nuukailla. Mieluummin, että tuota vettä pääsee menemään useamman metrin leveydeltä, isommilla valuma-alueilla 5-6 metrin leveydeltä turvaa sitä, ettei se vesi kosteikossa pääse nousemaan liian korkealle silloin huipputulvankaan aikaan. Sitten ihan kolmannen tyyppinen kohde on tuo Kangasalan Lahnajärvi. Vasemmassa ilmakuvassa näkyy lähtötila, vahva puusto ympärillä, umpeen kasvanutta luhtaa. Ja oikealla puolella on sitten, miltä se näyttää nykyään ilmakuvassa, maisema on avartunut. Siellä tarvittiin sekä motoa että metsuri, että saatiin tuo 15-metrinen hieskoivikko parturoitua järven ympäriltä ja palautettua se avoimuus maisemaan. Ja sitten kaivinkoneella tuota vesijätön osioita kaivettiin matalaksi vesien suojelu- ja elinympäristökosteikoksi, jonka kautta peltovedet sitten suodattuvat tuonne itse Lahnajärveen ja sieltä edelleen alapuoliseen vesistöön. Lahnajärven luusuaan tehtiin pieni matala pohjapato siten, että siinä voidaan kevät-kesällä sitä luontaista kevättulvan tasoa viivyttää pitempään kuin mikä se nyt ohituksen seurauksena olisi, jolloin me on palautettu se luontainen tulvadynamiikka ja se vesi viipyy siinä alavilla ranta-alueella vähän pitempään, jolloin siellä on niille sorsanpoikasille hienot olosuhteet ja paljon ravintoa syötäväksi. Lisäksi Lahnajärvelle asennettiin 3 kelluvaa pesimälauttaa ja lepäilylauttaa vesilinnulle, jotka ne ovat ihan ilolla ottaneet vastaan ja runsaimmitoin hyödyntäneet. Alussa mainitsin vähän rahoitusmahdollisuuksista. Kertaan tässä semmoisia, mitkä tuossa viime vuosina on ollut käytössä. Tämä rahoituskenttä kehittyy koko ajan, eli aina kannattaa kysyä, että mikä on se tämänhetkinen tilanne. Ei-tuotannolliset investoinnit on, sanoisin, se kaikkein tärkein ja merkittävin tällä hetkellä. Haetaan tuolta ELY-keskuksesta haettavissa viljelijöille, rekisteröidyille yhdistyksille ja esioikeudellisille yhteisöille, kuten osakaskunnat. Nämä luokittuu tavallaan 3 päätavoitteen alle, joko vesiensuojelutavoitteella, monimuotoisuustavoitteella tai ilmastotavoitteella. Ja suunnitelma pitäisi aina olla valmis sitten tuohon kesäkuun hakuun. Vesiensuojelussa painotetaan sitä, että valuma-alueella on peltoa, monimuotoisuudella sitä, että sillä olisi lisäarvoa siinä maatalousmaisemassa. Ja ilmastokosteikko on semmoinen, se on täky nyt hereillä. Mikä tahansa turvemaa pelto, joka on vielä pellon kirjoissa, vaikeasti viljeltävä, niin on tukikelpoinen lähtökohtaisesti tuohon ilmastokosteikkoon, eli vetetään se pelto, nostetaan pohjaveden pinnan tasoa siten, että turpeen lahoaminen pysähtyy. Mutta yhtä hyvin siihen voi osalle alaa nostaa vettä sen verran reilummin, että siitä tulee monimuotoinen vesilintukosteikko. Tässä on varsinkin pohjoisemmassa Suomessa paljon mahdollisuuksia. Ja tuossa ekalla pallukalla pyörähtää uomakunnostukset. Se on toinen täky, joka kannattaa pitää mielellä. Nyt viljelijät hereillä, eli uomakunnostuksiin, kun tehdään pohjapatoketjuja ja tulvatasanne kaivuuta, eli käytännössä kunnostetaan valtaojia, niin siinä on saatavilla jopa 21 € ojametri alvinolla. Se on tosi hyvä rahoitus. Nyt kannattaa näitä tarkastella, että onko perkaustarpeessa olevia ojia, ettekisikö sen tämän uomakunnostushankkeen kautta. Tuolla muissa muotoilukosteikoissa niin se on 12 000 € hehtaari se maksimituki. Mutta etituen osalta tästä päätärpit korvan taakse. Muutama muu, mitä on ollut käyttökelpoista, on järjestö- ja kuntahelmi käytössä yhdistyksille ja kunnille, ja sitten vesienhoidon tehostamisohjelma ja vastaavien kautta voit ELY-keskuksista kysellä, että hei, mitäs rahoitusta sieltä on saatavilla, ja me tarvittaessa voidaan tässä myös auttaa. Metsäkeskuksella on nämä Metka-luonnonhoitohankkeet, siellä on kosteikkomahdollisuuksia,
Ja sitten on paljon säätiöitä, alueellisia hankkeita, joilla on rahaa ja resursseja tehdä kosteikkotyötä. Kannattaa niistä olla selvillä ja kysellä paikallisesti. Ja Sotkakosteikot tekee tiivistä yhteistyötä tuon Suomen riistanhoitosäätiön kanssa. Nyt ruvetaan olemaan esityksen loppuvaiheella ja käyn tässä parilla dialla pari tämmöistä tyypillistä aikajanaa läpi, mitäkään tämä kosteikkoprojekti niin kuin tarkoittaa käytännössä. Jos esimerkiksi haettaisiin elystä ei-tuotannollista investointitukea ja kaikki menee verraten sujuvasti, niin homma voisi pyörättää kutakuinkin näin. Kohdeesitys tulee täällä alkuvuodesta ja sitten sieltä kohdevalikoitus maastokäynnille, se tehdään tässä kesän alkusyksyn aikana. Siinä rinnalla käynnistetään sitten mahdollisesti suunnittelua ja suunnittelun pääpaino on talvella, mahdollisesti toinen suunnittelumaastokäynti. Ja voisi sanoa, että seuraavaan kesään mennessä, toisen vuoden kesään mennessä pitäisi olla suunnitelma valmis, kosteikkosopimus allekirjoitettu ja rahoitushaku tuonne ELY-keskukseen saadaan sisään. Sitten odotellaan puoli vuotta rahoituspäätöstä, jonka jälkeen saa aloittaa toteutuksen. Ja sitten on 2 vuotta toteutusaikaa ja tarvittaessa pari lisävuotta hakemuksesta. Ja siellä sitten jossain 4. vuoden paikkeilla mahdollisesti on kosteikko valmiina. Eli voisi sanoa, että vähintään 3 vuoden aikajänne on keskimäärin siinä, kun tulee kohdeesitys siihen, että kosteikko on valmis. Eli varsin kärsivällisyyttä vaativaa hommaa. Sitten jos meillä onkin toteutusraha takataskussa, on omaa hankerahaa tai vaikka tuolta yksityisen rahoituksen puolelta löytyy sponsori ja kaikki menee niin sanotusti putkeen, niin tämä alkuprosessi on ihan sama kohdeesitys, maastokäynti, suunnittelu, mahdollinen toinen maastokäynti, mutta sitten kun meillä on suunnitelma valmis, jos meillä on rahat takataskussa, niin eihän siinä tarvitse paljon rahoitushakuja pyöräytellä, kun todetaan, että tämä sopii meille projektiin tai säätiön rahoitettavaksi, niin sitten se on konetöiden kilpailutus ja pistetään homma käyntiin ja parhaimmillaan se on 3. vuoden kesällä valmis. Päästään siihen suuruusluokkaan vähintään 2 vuoden aikajänteeseen. Toki näissä kummassakin skenaariossa niin sääolosuhteet ja monet muut tekijät voi vaikuttaa, että yhtään menee 5 vuotta kohdeesityksestä ennen kuin meillä on kosteikko valmis. Mutta se on elämää ja kuuluu tämmöisen elinympäristötyön luonteeseen, että nämä on aikaa vieviä hommia, kun ollaan luonnon armoilla. Vilautan myös se, että mitä viimeisen 5 vuoden aikana ollaan saatu tiimin kanssa aikaiseksi. Siinä on monta hyvää kosteikkosuunnittelijaa ollut toimessa ja toivottavasti saadaan vielä tässä uusia hyviä vahvistamaan tiimiä tulevien vuosien aikana. Suunnitelmia on valmiina meillä 107 kappaletta. Kokonaispinta-alaa niillä varmaan 500 hehtaaria. Työn alla meillä on 20 suunnitelmaa. Ja sitten yhdessä maanomistajien ja yhdistysten ja eri rahoituslähteitä hyödyntäen olemme saatu toteutukseen noin 70 kosteikkoa, joiden yhteispinta-ala on jo yli 900 hehtaaria. Eli täällä rupeaa olemaan jo jonkunlaista vaikuttavuutta. Kiitoksia kaikille, jotka jaksoivat kuunnella tähän asti. Ja ei muuta kuin kohdeesityksiä sisään, niin meillä on mistä valita huippuluokan kohteita Suomen vesilintukantojen ja koko muuttoreitin vesilintukantojen elvyttämiseksi ja ennallistamiseksi. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa.